Sitten mä ymmärsin, että sota on alkamassa. Esitelmäpeli video numero 3. Nyt mennään. Jälleen kerran Samilla on mulle muutamia aiheita, joista mä pidän esitelmän ja mä käytän siinä teidän kuvia. Jos ette tiedä mikä esitelmäpeli on tai ette ole aikaisempia esitelmäpelit videoita nähnyt, niin sillä ei ole mitään väliä, te voitte silti katsoa tänne. Jos kuitenkin haluatte mennä katsomaan ton ykkös- ja kakkososan tästä esitelmäpeli videosarjasta, niin ne löytyy tuolta alhaalta. Mä laitan linkit sinne molempiin videoihin. Käy kattelemassa. Mä en ole valmis, en missään nimessä, mutta ensimmäistä aihetta pöytään. Ihan jaksi voidaan aloittaa ensi viikon säällä. Ensi viikon sää. Kyllä vaatii keskijakauksen. Maanantaina meillä on pakkasta 12 astetta ja oveen kolkuttelee tämän näköinen sää. Halusin vain ilmoittaa tästä tämän lähetyksen alkuun, koska nyt häiriköi nyt minua useamman päivän ajan. Ruskean koirisen kanssa puhuu vähän niinku Scooby-Doo. Hänen lisäkseen tupani on tullut myös joulukuun kunniaksi lunta ja kotonani näyttääkin tällä hetkellä tältä. Tilanne on tällä hetkellä erittäin vakava kotona, niin sillä naapurini ovat kuolleet ja tulevat luurankoina tällä hetkellä myöskin kotiovelleni. Tässä minut on piirtänyt kuuluisa Family Guyn tehnyt kaveri. Hän on jostain syystä saanut muutaman kilon minulle lisää tässä kuvassa. Seuraavaksi vuorossa on urheiluutiset. Tukeeks tuu? Jaiks! Ja meme AIDS samassa kuvassa. 100 metrin aitajuoksija, huippu-urheilija Sonic lopettaa juoksemisen. Tässä hänet nähdään jälkikasvunsa kanssa miettimässä tulevaisuutta. Siinä oli urheiluutiset ja sää. Kiitos. Hei. Sesongin parhaat joululahja-ideat. Tervetuloa Kotkomarkettiin. Oliko se siinä? Hei lapset, tässä Kana Kotkotti, mulla on teille parhaat lahjaideat tähän vuoteen, tai oikeastaan teidän vanhemmille, koska nehän ne lahjat ostaa. Ottakaa ne joululahjalistat esille ja pistäkää tämä ylös. Tämä tuote on nimittäin tämä joulun hittituote. Oni. Herbalisti lanseerannut meidän kaupoissa eksklusiivisena Sansa Nuket. Tästä se löytyy, tän te haluatte ja te tiedätte, että te haluatte sen. Seuraava tuote on tässä. Mitä mun pitäis keksiä tästä? Fitness ja kehorakennus on tällä hetkellä kuumita hottia. Jos te ootte miettinyt, mitä Puuhamaan Nalle on tehnyt viimeiset vuodet, niin se on nostanut hittorautaa. Ja tässä se on. Viimeinen, mutta ei missään nimessä vähäisin tuote. Se löytyy tästä. Tää ei ole meidän tuote enää. Laita seuraava. Joku teistä siellä saattaa tällä hetkellä miettiä itsekseen, että he, minä ostan kaikki joko netistä tai Stellasin kaupasta. Älä osta. Tule meille. Hyvää joulua. Tää on Herpailua 2 kanava ja mä olen todella pahoillani. Te hyvin tiedätte, miten tää homma meni alas. Mä en missään nimessä halunnut järkyttää teitä. Tää on video, jota mä kadun syvästi, että mä sen sinne laitoin. Video on nyt poistettu, te on turha etsiä. Tässä on kyllä screenshotti siitä. Mä oon tosi pahoillani Samin Fortnite-tanssivideosta. Tverkkaus ei kuulemma oo Fortnite-tanssi, mä olen pahoillani siitä. Me halutaan Samin kanssa molemmat pyytää sydämemme pohjasta anteeksi tätä tapahtunutta. Tää ei ollut se syy, minkä takia mun kanava kuitenkaan poistettiin, vaan se johtui tästä videosta. Tästä löytyy kuvatodiste vielä. Itse kanava on poistettu. Mä tiedän, että joku siellä nyt ajattelee, että mun olisi pitänyt siinä vaiheessa jo tietää, kun mä niinku uppasin video, jonka nimi on Tehdään Sansalle rotuleikkaus. Et joku saattaa loukkaantua, mut mä en ajatellu, että se palatevyöry olisi näin kauhea. Sansa on tosi tyytyväinen sen koiramuodossa tällä hetkellä. Ja joo, mä tiedän, että oli loukkaavaa puhua siitä niin kun, että Sansa nyt evoluution myötä ei kadun kyllä mun tekemistä, vaikka tää on täysin teidän syy. Mä ymmärrän, että jos joku on loukkaantunut siellä nyt tästä, niin pyydän anteeksi sitä, että sinä loukkaannuit tästä. Koska mun mielestä me ei tehty mitään väärää. Ja Samin tverkkausvideo palaa tälle kanavalle ja me tehdään leikkaus myöskin Kairille! Miksi lähetit presidentille uhkauskirjeitä? Kauhean. Mediassa on nyt lähiaikoina puitu todella paljon näitä mun kirjeitä, mitä mä lähettelin Saulille. Ja osa niistä on ymmärretty täysin väärin ja osa on ymmärretty täysin oikein. Ne, mitkä uhkas Saulia, ne oli ihan oikein. Ja ne, joissa mä toivotin Salelle hyvää kesää, ne ei ollut oikein. Mulla on aika kiukkuset välit tällä hetkellä Saulin kanssa. Se johtuu siitä, että no, pistetään asia näin. Pistetään asia niin kuin puntariin. Mä laitan uhkaavia viestejä meidän presidentille. Joo, se kuulostaa pahalle. Se kuulostaa aika pahalle, mutta Sauli lähetti WhatsAppissa mulle tän. Mä olen kateellinen Saulin pojalle,
että se on löytänyt tämmösen puvun itselleen. Sale tietää, me ollaan hyviä kavereita Salinkaan, me ollaan käyty lenkeillä, ties kuinka monta kertaa mä oon sanonut, että mä haluisin semmosen äyriäispuvun itselleni. Ja sit Sauli on silleen, en tiedä mistä niitä saa, ja sit saa laittaa tän kuvan mulle. Vähemmästäkin tulee laitettu pommiviestejä. Eikä tähän lopu tää homma, siihen puntariin tulee lisää. Joku vois vielä sanoa, että oli vähän ehkä ylilyönti pistää sinne niitä uhkauksia, mut ei. Kun mä sanoin, että mä oon vihanen, niin tää kuva tuli. Sauli perhana! Tää menee siinä Vaassa mulla, minun läheisiäni ei tälleen uhkailla. Kyseessä on siis Kairin äiti, minun kissani äiti on tässä. Ja Sauli uhkaa tässä veitsen kanssa minun kissan äitiä. Tää kaikki tapahtui ennen kuin mä rupesin lähettelemään Saulille uhkauskirjeitä. Ja me saatiin homma tasotettua. Mä laitoin Saulille tän kuvan ja Sauli ymmärsi, että mitä mä tarkoitan. Me ei voida rääkätä eläimiä tällä tavalla, vaan me pitää pystyä tekemään töitä yhdessä, ja se ymmärsi sen tästä kuvasta, missä nämä koirat on ottanut ne lätset päähän ja ruvennut hoitamaan sitä pihaa yhdessä. Ja pihalla me tarkoitan tällä hetkellä mun ja Saulin välistä suhdetta. Ja kuten hyvin tiedätte, niin Sauli on kova aloittelemaan sotia. Ja se halusi jatkaa tätä sotaa, koska se laittoi mulle tämän kuvan. Miten te näkisitte tämän kuvan niin kuin siinä tilanteessa? Samalla tavalla. Tässä me yhdessä yritetään ymmärtää toisiamme. Mut sit mä näin tässä sen salaviestin. Jos et zoomaa tarkasti tonne silmän alle, niin sieltä paljastuu tämmönen kuva. Sit mä ymmärsin, että sota on alkamassa. Sauli oli löytänyt ei yhtä, vaan kaksi äyriäispukua. Ja se oli pukenut itelleen sen toisen. Eikä lähettänyt mulle. Ja siksi mä lähetin Sauli Niinistölle uhkauskirjeitä. Tokaa lähemmäs lapset, niin setä kertoo teille pieni tarina tässä vaiheessa. Meillä on Koiviston suvussa liikkunut tarina jo iät ja ajat. Minun isoisäni on kertonut tämä minulle ja hänen isoisänsä on kertonut tämän hänelle. Ja aina tarina on aloitettu tällä kuvalla. Tää on väärä kuva, ei muuten tota. Tässä on oikea kuva. Ei tää mekkää niin kauas. Tämä kuva on vuosien varrella kehittynyt tästä eteenpäin. Tämä kertoo Samideus Koivistosta. Samideus oli pelannut Fortnitea useita tunteja ja oli ottanut tässä pelissä turpaan useita kertoja. Oheisessa kuvassa tämän nappasi naapurin Laevisto niminen henkilö. Laevisto Robedeus. Tässä Samideus on suuttunut hurjasti peliin ja se vaihtuu aika nopeasti. Kuvan ottamisen jälkeen, kun Samideus oli varastanut tämän kameran. Kummittelevan kameran. Tästä kamerasta liikkuva legenda on totta. Se kamera on nimittäin tässä. Tällä kameralla on otettu yksi kirottu kuva. Ja se on tässä. Ja meillä on näin paljon Scooby-Doo-aiheisiin kuvitellut. Tämä tuli peräkkäin. Sen jälkeen kun tämä kuva yhtäkkiä maagisesti löytyi tästä kamerasta, sen jälkeen tästä kamerasta on löytynyt lasten kuvia. Kadonneiden lasten kuvia. Joten varo. Sillä sinä saatat olla seuraava. As you know... mä voin puhua suomea. Okei. Kuten hyvin tiedätte, niin Sakurai on kuollut. Tää on vähän paska homma, koska meillä oli noin DLC:t vielä tekemättä ja nyt ne sitten siirsi tän vastuun tänne Suomeen meikäläiselle ja mun piti sitten plääniä nämä uudet hahmot Smash Brosia varten. Ja tilanne on siis se, että mä en ole ikinä pelannut Super Smash Brosia aikaisemmin, mä en tiedä pelisarjasta yhtään mitään, mutta mä olen nähnyt Sakurain viimeisen tuotoksen, viimeisen hahmon ja tämän pohjalta mä olen suunnitellut 5 hahmoa. Työryhmääni kuului tämän näköinen henkilö, kuten hyvin tiedätte, niin hänen kanssaan on tehty useampikin peli tuolla Nintendo-suunnalla ja hänen avustuksellaan niin luotiin ensimmäinen hahmo, DLC-hahmo, ja sehän on siis tässä. Herra DK:n kanssa me inspiroiduttiin Sakurain työstä suuresti ja ensimmäinen hahmo tosiaan on tässä näistä DLC-hahmoista. Kaikkien rakastama muovikasvi. Mun mielestä on kiva lisätä Smashiin myös originaaleja hahmoja, joita ei ole aikaisemmin muissa peleissä näkynyt. Ja tässä on ensimmäinen niistä. Meillä ei ole vielä Ecofighterista amiiboa, kuten meillä on tästä kasvista. Ei kun siis tietysti uudesta hahmosta, Greenmanista. Mut Ecofighter, se on tässä! Vihdoinkin tuntematon sotilas liittyy mukaan mittelöihin ehkä toivotuin hahmo jonkun mielestä vanhan kodissa. Me ei tulla vielä paljastamaan kaikkia 5 hahmoa tällä kertaa tässä Nintendo Directissä, mutta tässä on seuraava hahmo. <tos->
Kojima liittyy mukaan! Tavoitti, että oli Snakea, eihän se nyt riitä, joten Kojima liittyy mukaan Smash Brosin upeaan taisteluun. Kiitos paljon katsojille, nähdään tulevissa direkteissä. Okei, eiköhän se riitä tältä erää. Kiitos, että katsoit videon tänne loppuun asti. Muista jättää tykkäystä, jos haluat nähdä tällaisia videoita lisää. Tää oli nyt kolmas esitelmäpelivideo ja nää on aina yhtä haastavia, koska joutuu improomaan alusta loppuun jotain tarinaa johonkin liittyen. Ja vielä nää teidän laittamilla kuvilla, jotka ei tehnyt tästä mitenkään hirveän helppoa. Kiitos tosiaan, että katsoit videon. Nähdään tulevissa videoissa. Moro!